No niin, tervetuloa taas kerran kaikille Porkkana Podin pariin. Ja tällä kertaa koitetaan nauhoitella sillä tavalla, että ei tarvitse leikata yhtään mitään, joten saatte niin sanotusti aivan sitä itseään, eli laadukasta tuotetta ilman mitään loppu- ja parantelua sitten leikkauspöydällä. Tervetuloa kaikille mukaan ja kohtuullisen väsynyt parivaljakko on tänään lauteilla. Meikäläinen väsynyt vaan ihan töistä ja sitten taas Jarkko vähän väsynyt tuolta niin kuin CHL-reissusta, koska Jarkkohan kävi huutamassa CHL-mestaruuden Tampereelle. Mutta ennen kuin lähdetään pidemmittä puheitta CHL-otteluun, niin käydään vielä lävitse torstain lukkopeli, jossa tietysti Jarkko oli myös paikalla. Morjesta vaan kaikille Euroopan mestareille, ketkä siellä tätäkin jaksoa kuuntelee. Joo, jos Riekkis on tehnyt yhteiskunnalle jotain oikeasti hyödyllistä käydä duunissa, niin itsellä on tosiaan vähän meinaa noin reissupainaa, koska tuosta lähtien ollaan vedetty keskimäärin 4-5 tunnin yöunilla, mutta ei se nyt näy Euroopan mestarilla niin paljon painaa. Jos vaikka no, aletaan tosiaan sitten Rauman reissusta purkaa tätä touhua, että täytyy Jarkko ottaa sen verran vielä kiit tuohon, että tehnyt oikeita niin töitä. Niin joo, mä olin järkkärinä tosiaan lauantaina sitten lähin sen CHL-pelin jälkeen järkkäriksi. Niin siellä oli ystävällinen DJ näin järkkärin näkökulmasta ja soitti Life is Life, niin sitten kun mä jammailin ja lauleskelin mukana siellä ovella, niin kollega kyseli, että sekin haluaisi vähän samaa, mitä mä oon saanut, jotta pääsin samoihin fiiliksi, niin oli pakko sanoa sitä, että ei muuta kuin voitatte vaan CHL-mestaruuden, niin siitä se lähtee, mutta ei se enää näyttänyt kauhean ehkä onnistuvalta suoritukselta tuolla Jypinkylässä tällä hetkellä. No on, niilläkin se kumminkin yksi CHL-kannu jo siellä 18 vuodelta. Että on, mutta se ei enää tässä vaiheessa Tapparan maalilaulun kanssa kauheasti laulata. Ymmärrän. Mutta joo, jatka sä vaan Rauman reissusta. Joo, siinä on. Se oli kyllä hyvin sellainen puolustusvoittoisesti, ainakin semmoiset noin puolet pelistä, mutta täytyy sanoa, että se oli kyllä ihan törkeä hyvä valmistava matsi lauantaita varten, kun oliko se just, niin tiistaina meillä oli se Saipa-läpsyttely, joka voitettiin hienosti 8-0, että siinä ei paljon perättävää jäänyt. Täytyy tässä välissä antaa vielä respektiä sinne kolmelle saipalaiselle, jotka vielä jaksaa kiertää joukkueen perässä, että täältä sinne päin respektiä, mutta tosiaan tuo Rauman peli oli todella hyvä valmistava kenraaliharjoitus just finaalia varten, kun vaatimustaso oli aivan ei oikeastaan voi puhua edes samassa lauseessa siitä tiistai- ja torstai-pelistä vaatimustason osalta, että Raumalaiset voi ottaa vähän sulkaa hattuun tuosta mestaruudesta, että jos pelit olisi ollut toistepäin, että eikä tiistaina kova lukkopeli ja sitten tämmöinen ihan taas läpsyttely, jossa on ehkä yksi joukkue just no korkeintaan puolitoista joukkuetta kentällä, niin ei se olisi kyllä paljon auttanut tuohon. Aika niin kuin oma kuva oli se, että lukko vei aika paljon. Sitten kun lähdetään taas noita tilastoja perkaamaan, niin kun puhuin itse, niin eikä ole kahden minuutin aikana pussiin. Tämä oli vaikka väsymykseen piikki, mutta joo, kyllähän nuo tilastot vahvisti tosiaan sitä näkemystä, että lukko on aika vahvasti, kun Heljangilla tosiaan se 27 torjutaan lukon veskalle, saatiin se 14, että se kyllä hyvin kuvastaa tota. Ja no, otetaan sitten tuossa CHL-matsissa tuohon tilastoihin kanssa kiinni, että jos tuossa Rauman pelissä ne vaan vahvisti sitä mua omaa kuvaa, miten se peli meni, niin sitten toi CHL-matsi osalta mulla oli jotenkin ihan eri kokemus, kuin mitä tilastot näyttää. Plus sitten, kun mä tuossa ehdin katsella joku apot puolimatsia sitä CHL, niin huomasin, että oli siinäkin, pystyin ihan paineettomasti katsoa sillä TV-stä rauhassa, niin kyllä se lopulta oli aika erinäköinen kuin miltä se tuntui siellä hallissa. Et joo, tuo oli kyllä tärkeä voitto se torstainen ja tuon runkosarjan voittokamppailu puolesta. Että etenkin oltiinko me just, oliko se edes viikolla, kun oltiin kohattu, oliko se pari viikkoa, kun kohattiin lukko kotona ja siitä tuli dunkku, mutta nyt tuli sitä tärkeä voitto.
Kyllä, nyt oli tärkeä voitto. Äärimmäisen tärkeä itse asiassa. Joo, mä katsoin molemmat pelit kotona. Sen Lukko-pelin sain katsottua televisiosta ja sitten ton CHL-pelin sitten vähän puolilaittomasti VPN:n kautta tuota Saksanmaa kautta. Niin tota. Mutta joo, miten tota, onko sulla sitä Lukko-pelistä vielä jotain? Eipä mulla siitä, että voidaan jatkaa kyllähän suoraan finaaliin, että se oli no kuitenkin niin. Se päätapahtuma. Eli veditteekö te olitte Raumalla katsomassa tietysti peliä, niin veditteekö te joukkueen kanssa Poriin ja siitä sitten tuonne Luulajaan, vai oliko teillä ihan omat reittisuunnitelmat? Joo, meillä oli ihan omat reittisuunnitelmat tosiaan, kun mä lähdin siinä torstaina joskus suht aikaisin iltapäivällä kohti Nokiaa, josta sitten kaverin kanssa lähdettiin siellä Raumalle ja sieltä sitten takaisin ja nukkumaan ja joskus vähän 8 jälkeen lähdettiin sitten Nokialta ajelemaan kohti Luulaa ja toki napattiin Tampereelta vielä yksi kaveri mukaan, mutta kyllä siinä sitten, jos me about 8 lähdettiin Nokialta, niin kello oli jotain paikallista aikaa about 7. Tuliko siinä se joku, mä olin aivan koko ajan sekaisin noista aikaeroista. Mutta sieltä oliko siinä sitten joku 11 tuntia sitten lopulta tuli. Niin, tai on siinä tietysti sellaista. paikallista aikaa, niin eikö kello ja Niin. sinne yksi taaksepäin, niin se on niin 12 tuntia. Juu, 11-12 tuntia suunnilleen tuli sitä reissaamista. Niin. Mutta täytyy antaa kyllä meidän kuskille posia, että tosiaan hän oli koko matkan ratissa ja turvallisesti jokainen pääsi lopulta himaan, niin täytyy antaa hänelle kyllä isosti respektiä. Että kyllä sen näki, että alkoi ajoittaa vähän painaa, mutta hyvin jaksoi. Se Joo, oli hieno suoritus sieltä. Kova rypistys on tuommoinen 12 tuntia putkeen autoratista, näin taksikuskina voin kertoa. Joo. Joskus tullut kokeiltua. Joo, mitä tota, noin muuten sitten, kun pääsitte Luulajaan, niin oliko siellä hyvät meiningit heti alusta asti, vai oliko siellä sillain, niin kun tota, nyt on saanut vähän lehdistä lukea, että Tappara voitti kuolevan sarjan, vai näyttikö se siitä, että Luulajassa ei porukkaa oikein peli kiinnostaa? No siinä perjantai-iltaan, kun me vähän käytiin kylällä pyöriskelässä kaupungissa ja sitten käytiin yhdessä baarissakin, niin no etenkin siinä ihan meidän hotellin lähellä, kun se oli about keskustassa, niin kyllä se vähän sen näkyi CHL, että jotain niin kuin CHL-pipoja jonkun verran. Hirveästi ei mainoksia näkynyt muualla kuin tuossa ihan yhden hotellin tuossa edustalla, että ei sinänsä mitään ihan jäätävää kiekkohuumaa ollut siellä, mutta kyllä sitten pelipäivänä alkoi taas anteeksi, niin, alkoi tosiaan sitten näkymään kanssa ihan kaupungilla meidän pelipaitoja ja sitten kanssa luulean pelipaitoja, huiveja ja mitä kaikkea näitä fanikamoja. Sitten totta kai, että mitä lähemmäs peliä tultiin ja mitä lähemmäs hallia, niin sitä enemmän luonnollista alkoi näkymään sitä, että mutta ei se ole mitään aivan järkyttävää huumaa ollut kuitenkaan. Tyyli voisi vertaa, mitä muistelee joskus, Porissa oli finaalit tai Raumalla oli, niin ei ihan siihen tasolle päästy, mutta kyllä no, paareissa etenkin kyllä huomasi, että on vähän isompi peli, kun joka nurkan takaa tulee tapparalaista. Se oli kyllä hienoa, ja niin kuin ennen matsiakin. No sitten mennään siihen itse matsiin. Itse tosiaan kattelin sen kotona tota, VPN:n kautta saksankielisellä selostuksella, johon sitten välillä aina laitoin linkin tota, tuleen päälle. Niin kuin koitin synkätä, mutta niiden synkkaero oli aika haasteinen. Ainakin mulla tuppas menee sillä tavalla, että toi linkki oli vähän nopeampi kuin saksalainen televisiokuva. Että se haki koko ajan vähän etupeltoon niin sanotusti, mutta joo, miten siellä hallilla hommat näytti, oliko siellä, pystyttiinkö siellä olemaan sovussa ja miten kannustus meni ja näin? Joo, kyllä siellä hallissa ja sovussa oltiin, että siellä ei ainakaan omaa silmää mitään kärhämää tullut esiin ja no, kun mä olin tosiaan siellä A-katsomossa, eli joku se luulee hallihan on semmoinen, että kun ne koti- ja vieraskatsomathan on niin kuin siellä NS-hallin puolella, missä on kaukalo, niin siellähän on aika lähekkäin, mutta sitten sitä hallia ei pysty kiertämään ihan kokonaan ympäri.
sillä pelin aikana. Okei, varmaan jotkut järkkärit pystyy, mutta ei niin kuin tavan yleisö, että jos sieltä H-katsomasta haluaisi tulla K-katsomassa, joudut heittää käytössä sen koko hallin sieltä pitkän kaavan kautta ympäri, että siellä meidän päässä nyt ei muutenkaan näkynyt ihan hirveästi luulajalaisia. Niitä, joita näkyy, niin ihan hyvässä sovussa siellä oltiin, että ei siellä mitään isompaa. No mäkin, tämäkin oli vähän semmoinen, että no, mä juttelin yhden luulajalaisen kanssa, mutta meillä oli vähän pitempää historiaa, koska oltiin tavattu aikaisemmin, just kun pelattiin, oliko ne puolivälierä-sarja siellä Ängelholmissa, niin siinä ekassa osa-ottelussa tavattiin yksi tapparalainen ja sitten sillä oli luulajalainen frendi ja todella mukava jätkä, tai jätkä ne molemmat. Ja ei se luulajalaisenkaan mitään ongelmaa ollut, vaikka tilanne oli tällä sillä hetkellä juteltiin niin 2-0, niin ei siinä mitään. Ja sitten tosiaan tässä oli semmoinen, että oltiin se Ängelholmissa ja sitten siellä alettiin säntää ja muuta kolmennessa. Niin tämä luulajalainenkin oli sen verran mukana, mitä nyt pystyy. Että toki hän puhuu ruotsia ja englantia, mutta toki hän jonkun verran suomeksi onnistui se, että säntää vähän. Ihan törkeä mukava kaveri, että ei niinku mitään pahaa sanottaa. Että mutta joo, kyllä siinä sovussa pystyttiin olemaan. Hyvä, hyvä. Mitä tämmöinen palsta huhu on ollut liikkeellä, että sun piti toimia kapona siellä, mutta sitten sä olit niin huono, että sä et sua sitten hyväksyttykään kapoksi? mä en tuosta, ei ainakaan mulle tullut päin sanoa, että mä olisin niin huono, mutta tosiaan joku kävi ilmi, että tämä meidän näissä virallinen kapo ei valitettavasti päässytkään sattuneesta syystä paikalle, ja sitä alettiin miettiä, että kuka sen hoitaa. Mä sitten olin sanonut, että jos kukaan muu ei sitä hoida, niin mä voin hoitaa sen, että se nyt ei ole todellakaan mikään mun niin hirveän mielen rooli, mutta jos ei muu hoida, mä voin hoitaa, mutta sitten yksi kaveri, joka on jonkun verran hoidunut sellaista varakapon hommaa, niin hän sanoi, että joo, että just vähän ennen matsia alkoi, hän voi hoitaa sen homman, niin ja hyvin hoitikin, että vaikka hänelläkin vähän flunssa, tai kun hän olisi niin kuin ollut toipunut flunssasta, niin se kumminkin vie vähän painoa jonkun verran, niin ei ihan koko peliä pystynyt, mutta se minkä pystyi, niin painoi erittäin hyvin. Ja vaikka niin oli jo puolikuntoisena ja silti teki erittäin hyvää duunia, että saatiin ihan hyvää mökä aikaa. Toki kyllä mä yhden säntin aloitin pelin aikana. Mä en muista, missä erässä se oli, mutta Savinainen ja toi Komarohan oli ihan koko ajan siellä jotain, mä en tiedä, jotain kirjallisuudesta, kun keskustelu vai mikä homma, mutta kumminkin jossain vaiheessa siellä ihan meidän edessä oli tullut pelikatko, se oli taas jotain siellä vääntämässä, ja sitten oli pakko lähteä sitä Komarov, oliko se Leksa, en mä muista kumpaa me lähdettiin siinä huutamaan, niin. Ja mun mielestä olisi hämärä muistikuva, että Leksa olisi vilkassut meihin päin. En ihan varma ole, koska siinä oli itse kullakin varmaan sen verran nautittuna erinäisiä juomia, että ei ihan selkeät muistikuvia enää siitä ole. Mutta sitten täytyy muutenkin sanoa siitä katsomotoiminnasta, niin kyllähän niin ajoittain kuuluu oikeasti paljon tapparaa. Sehän vaikka liigassakin, jos mun tulee yksi Mikkelin reissu mieleen, niin ollut todella hienoa tekemistä, mutta sitten tuo oli semmoinen, kun se meidän seisomakatso oli hyvin pieni, sitten siinä sen yläpuolella saman tien niin kuin toi istumakatsomo, sitten aloittaa, kun katsoi sinne taaksepäin, niin siellä niin kuin se istumakatsomo kyllä käytännössä kokonaan muuttui ajoittain yksi seisomakatso, se jengi nousi seisoon ja siellä niin kuin porukka hyppi ja tanssi ja kaikkea tuommoista oli ihan täysillä mukana, niin siis se oli todella hienoa katteltavaa, että vaikka se olisi istuma katsomaan, niin sielläkin jengi oli aivan täysillä mukana. Se oli kyllä todella upean näköistä. Joo, kyllä se, siis sen sai kuulla kotonakin, että te kannustus oli niin kuin onnistunut, koska se kuului kyllä läpi ihan Saksan kauttakin tänne. Ja ei ollut siinä mielessä mitään ongelmaa. Tuleeko vaan vielä pelin kannustuksesta jotain vai lähdetäänkö sitten käymään läpi itse ottelua? No, täytyy vielä sen verran sanoa, että niin kuin siis vieläkin tulee kylmiä väreitä, kun miettii vaikka jotain, etenkin kolmannessa erässä, kun Heljanko otti muutaman todella tärkeän torjunnan, niin kun lähdettiin huutaa sitten Heljankoon, niin siis se, en muista, että se olisi koskaan lähtenyt sillä tavalla. Siis se lähti aivan uskomattomalla tavalla, että varmaan Porvoossa asti siellä
porukka kuulee, että jaha, Helianko taas ottaa joku kovan torjunnan, että se lähti aivan törkeen kova, että ei, niin kuin, vieläkin oikeasti tulee kylmiä väreitä, kun ajattelee sitä, että ajoittain se lähti kyllä. Joo, se lähti kyllä hyvin. Pakko myöntää, se lähti kyllä oikeasti siis yllättävänkin hyvin, koska se kuului tosiaan tosi hyvin tänne niin kuin kotio astikin. Mutta joo, mites peli sitten itsessään? Mites peli, niin kuin, onko sulla siitä jotain, millä täytyy tavalla se sulle näyttäytyy? Täytyy vielä nopeasti sanoa, että kyllä se moni muukin tsentti lähti todella hyvin, mutta se Helianko jäi erityisen hyvin mieleen. Mutta joo, itse pelistä, niin siellä paikan päällä musta tuntui se ekat 50 minuuttia, että se on aivan meidän hallinnassa, että ei siinä oikeastaan ollut hirveästi mitään palaa luule olla. Okei, no tuossa mitä ei katso sen apot eka 30 minuuttia pelikellosta, niin kyllähän siinä luulee jonkun verran hallitse, mutta ei siellä ihan hirveästi ollut mitään sellaisia aivan tuhannen taalan paikkaa. Vähän niin kuin sama homma Raumalla, että sanoisin, että Lukolla saattoi ehkä olla jopa enemmän ihan huipputontteja kuin mitä sitten lopulta luulealla. Ja katsoo tässä kutejakin, niin luuleja 66, me 37, kudit maalia kohti 36, 20, tuossa aika iso ero. Okei, se osittain selittää se, että luuleja oli 8 ylivoimaa, meillä oli 1. Että se totta kai pääsee ylivoimalle, kun luulejakin pääsi parhaimmiseen 5-3, okei, ne otti veska pois, niin se oli 6-3. Et kyllähän se totta kai vaikuttaa asiaan, mutta niin kuin sanoin, että ekat 50 minuuttia, niin ei ollut käytössä mitään hätää. Mutta täytyy kyllä sanoa, että kyllä siinä sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun luulee, että tuli se 3-2, niin kyllä alkoi mullakin myyrä kurkkia, että kohta on paskat housussa, että mitä tästä tulee. Täytyisi muuten varmistaa, paljon siinä muuten oli. Oliko se 4,5 minuuttia? Paljon siinä oli vielä jäljellä. Ei kun 2 minuuttia 10 sekuntia. Joo, kyllä. Semmoinen väli pari minuuttia. Niin... Niin. Jos ottaa siihen kiinni tuohon jäähyasiaan, niin just se, että peliin lähdettiin sillä, että piti pelata niin sanotusti sukkasillaan. Ei saanut tehdä mitään. Mutta sitten yhtäkkiä se, niin kuin sen ensimmäisen 5 minuutin jälkeen, niin koko linja muuttui ihan uusiksi. Se oli täysin uusi linja. Tuomarit veti pillit taskuun, ei vihelletä mitään, osuu mailla naamaan tai vedetään jalat alta, millään ei ole mitään väliä. Sitten viimeisen 10 aikana niin vedettiin jostain kani hatusta, että luulajan mies saa tehdä ihan mitä vaan, mutta tapparan mies ei saa käytännössä puolustaa tai joutuu boksiin. Juu. Se on aika erikoinen loppu kyllä, tai niin kuin tämä jäähytilanne. Että mä en oikein tiedä, mikä siinä niin kuin tapahtui. En mäkään oikein osaa sanoa, mutta teikö itse sama havainnut. Ei nyt, kyllä jokainen jäähy oli siellä okei vihellettävissä, mutta se kun luulealtakin meni, niin joku ne kohtuu räikeä ohi. Että se oli just semmoista takaajaa. No sitä on nähty ennenkin ihan liikassakin, että takaajaa saa tehdä käytössä mitä tahansa. Mutta sitten se on myös hyvin usein ollut sillä, että ei se ihan hirveän herkällä, etenkään niin kuin 5-3 alivoimalle käy sille puolustajan joukkueelle, että se kyllä, jos tulee se yksi jäähy, niin liigassa tuntuu, että sitten annetaan vielä toinen jäähy puolustajan joukkoille, niin se kynnys on erittäin iso. No se ei ainakaan tuossa CHL-matsissa ollut. Ei, siinä, mun mielestä se on ihan oikein, että ne pitää viheltää pois. Sinänsä niin kuin 5-3 pitää päästä ja siinä on aihetta, mutta eihän se nyt saisi näin mennä, että se on vaan toinen joukkue, jolla ne viheltää. Kyllähän se pitäisi sitten olla se viheltäminen, kuten aina, että se pitäisi olla aina niin kuin tasapuolista, eikä tollaan, niin kuin, että se on ihan niin kuin posketon se ero, mikä siinä tuli, koska mun mielestä se oli niin kuin käytännössä aivan käsittämätön ero. Ei niillä oikeastaan mitään, ne oli niin kuin ihan, siis se oli räikeitä niin kuin rikkeitä toiseenkin suuntaan, mutta ne kaikki taputeltiin siitä vaan niin sanotusti nätisti takataskuun ja pilli pysyy. Tämä oli siellä tuomera niin kuin 2 pilliä, että toinen oli niin kuin tapparan väreissä, ja kun siihen puhaltaan niin kuuluu ääni, ja sitten toinen on luulajan väreissä, ja siihen puhaltaan niin ei kuulu mitään, vai mikä tässä niin kuin oli jutun juon näillä tuomareilla. Mutta en tiedä, mutta tuntui jotenkin ihan uskomattomalta. Ja joo, toi, että kaikki oli niin kuin ihan vihellettävissä, no kyllä, siis varsinkin siinä lopussa, niin kyllähän ne kaikki ihan vihellettävissä olevia jäähyjä oli ihan hyvinkin, että kyllä ne ihan aiheesta sinänsä tuli, mutta se just on se iso juttu,
ei se, että ne ei olisi ollut vihellettävissä olevia jäähyjä, vaan nimenomaan just se, että sitä toiselle joukkueelle ei vihelletty mistään, niin se oli se pointti. Joo. Ymmärrän hyvin pointia, on sitten kanssa samaa mieltä tuosta asiasta. Ja mites sitten muuten pelin kuva, että ketkä pelaajat sä nostasit Tapparalta sieltä niin sanotusti oikein superonnistujina sitä pelistä? No ihan niin kuin ensimmäisenä totta kai täytyy nostaa Heljanko, että se niin kuin MVP pysti meni niin oikein se osoitteessa kuin ollaan ja voi. Niin mullakin on ollut vähän sillä epäilyksiä, että vaikka Heljanko todisti viime keväänä, että niin kuin pää kestää näin, mutta kuitenkin runkosarjassa on ollut vähän semmoista köykästä tekemistä, jonkun verran mennyt semmoisia NS-helppoja maaleja, sitten vähän semmoista pientä epäilystä tullut, että mitenhän tässä käy, mutta kyllä toi CHL-finaali on semmoinen niin kuin osoitus, että ei kannata olla sitten pätkääkään huolissaan siitä jätkästä, että mitä kovemmat panokset, niin sitä paremmin Krisu esiintyi, ja niin kuin tuossa torstaikin peli oli erittäin hyvä peli Heljangolta, että kun siinäkin oli taas isot panokset, niin kyllä se mies astuu esiin ja ottaa vastuuta, että no, sit on myös ihan pakko mainita Savinainen. Se oli hienoa katseltavaa, kun Komarovin kanssa oli ihan koko ajan jotain vääntöä. Totta kai kyllä Vellu antoi muillekin sitä niin sanottua rakkautta. Et Vellu täytyy nostaa sieltä ja sitten kaksi granaat. Siis, oliko siellä se ihan pelin loppupuolella, kun kampeen jonkun varmaan kaksi päätä pidemmän korsto vaan jää. Et siinä on kyllä semmoinen norjalainen viikinki, että toivottavasti nähdään vielä useamman kauden ajan Tapparassa. Siinä on kyllä vähän semmoista jonkun sortin kulttipelaajan aineksia. Et ei välttämättä hirveästi tehoja tee, mutta kumminkin vaikka on pienikokoinen jätkä, niin ei jää kyllä Pekkaa pahemmaksi isommille. Joo, kyllä granaatit täytyy nostaa esiin siitä, että siinä se joo, Savinainen, ei mitään Savinaiselta pois, mutta ehkä Savinaiselle toi oli niinku odotettavissa, että Savinainen tekee tämän, mutta niinku granaatissa just se, että miten se kaveri esiintyi, niin se on niinku ihan tautisen hyvä suoritus, että mitenkä se kyseinen heppu pystyi toimimaan, etenkin kun tietää, että siellä on oikeasti kovia äijä kanssa vastassa ja kuitenkin taistelee ja painii, eikä pelkää yhtään mennä tilanteisiin ja muuta, niin olihan se aivan mahtavan näköistä toimintaa. Kyllä, granaattia, näissä on pakarat. Juuri näin. Mutta mites muuten sitten pelin loppu, niin kuten sanoit, niin Myyjä rupesi kurkkiin. Kyllä se oli oikeasti se oli kaamea se loppu. Se oli niin kuin kädet hikos ja sydän hakkas 200 ja muuta. Mutta eihän sen hienompaa fiilistä ole, kun sitten lopulta voittaa se peli siinä vaiheessa. Juu, että kyllähän toi oli paljon makeampi voittaa tuommoisen oikeasti lopulta tuloksellisesti ainakin tiukaksi menneen ottelun jälkeen. Ja mä muistan siinä vaiheessa, kun saatiin se viimeinen purku alueelta, mä olin sillä, että nyt tekisi niin mieleen alkaa jo juhliin hyppiä alaa kavereita, mutta ei pysty, koska no siis se 16 vuoden finaali, se tuli vähän fläsänen sillä, kiekko on meidän hyökkäyspäässä, Jasu sulkee kulmaa, tuori viheltää pilli, aloitus meidän päähän, Jasu boksiin, Tifki saa vielä sen yhden säänsi, ehkä maksissaan kaksi. Et se on nähty niin monta kertaa, että ei kannata oikeasti juhlia ennen kuin se summeri soo. Ja itse asiassa tuossa pallo... Ei joskus vielä silloinkaan. Niin, ei silloinkaan. No, että just se 16 kevät. Niin, kyllä. Mutta joo, tosiaan sitten seuraava päivällä lähetti ailemaan takas himaa kohti, niin kattelin sinä niitä CHL-instastoreja, ja sitten mä kattelin, että kun siellä oli just video siitä hetkestä, kun mestaruus varmistui, ja siinä kuvattiin sitä meidän seisomakatsomaan, niin mä näin siinä erittäin hyvin, vähän kurottelen ja kattelen sinä, niin kun saatiin se purkukiekko sinne toiseen päähän, ja niin vaikka mä sanoin, että ei niin kannata alkaa juhlia, niin kun summeri soi, niin mä kuulen siitä videosta, mitä mä aloin tyyli ehkä sekunnin ennen summerisointia ja hyppimään ja hyppäsin kavereiden kippua ja muuta tämmöistä, mutta se oli kuitenkin, muuta oli jo sillä lailla, alkoi juhlia ja heiluttaa käsiä ja kaikkea muuta, mä vaan katon sille toiseen päähän, että katon kello, että no niin, menen nyt olla, älä, kukaan ei enää vihellä yhtään mitään, taitaa kello nyt juosta loppuun, ja kun näkin ne olla taulussa, niin sit sai revetä ihan rauhassa riamuun. Kyllä, se oli kyllä huikeaa.
Se on oikeasti oikeaa. Sitten mennään vähän pelin ohitte asioihin, niin täytyy nyt ratkaista tämä niin kuin suomalaista jääkiekkokenttää nyt mietityttävä ja etenkin Tappara-perheitä tosi rankasti jopa jakava asia. Eli oliko se tripla tupla mäntä vai nelinkertainen tupla mäntä vai mikä se oli se tuotus? Muutenkin se mieli sanoi, että siinä koneessa oli 5 mäntää paikalla, ja mitä mä kattelin, tekisi mieli sanoa, että siinä oli 5. Eli se olikin 15 tuplamäntä tuuletus. Sitä luokkaa mä sanoisin. Että... Okei, no niin. Eli nyt kaikki te siellä, jotka olette tätä asiaa arponeet ja miettineet, niin nyt te tiedätte, se oli Tappara jumalat ovat puhuneet, se oli 5-kertainen tuplamäntä. Mutta se oli hyvä, kun mä en nähnyt siinä pelin aikana ollenkaan sitä Jorin tuuletusta. Mut sitten kun katsoi myöhemmin illalla sitä koostesta, vai en muista mistä sen näki, niin siinä repeskyi ihan totaalisesti. Siinä oli jumalauta tunnetta siinä tuuletuksessa. Semmoista vispaamista se oli. Et kyllä. Siinä on siellä kyllä V8-moottorikin varmaan kattonut kateellisia vieressä, kun männät vispaa. Mutta nyt täytyy miettiä, että tietysti tässä on vielä toinenkin pointti, mikä tuli tässä nyt ihan ohimennen mieleen, että hymyiliköhän Kuusala, kun tämä maali tuli? Tuulettiko Kuusala sitä, että onko tässä nyt pientä brokkisongelmaa tiedossa, että onko tässä iloittu myös Kuusalankin puolesta tästä maalista? No, kyllä siinä varmasti se Kuusalankin, mikä on se oikea termi? Ura ei ole oikein, mutta kun sanotaan vaikka, puhutaan vaikka Kuusalan tarinasta, että kyllä sekin varmasti paino siinä vaakakupissa, että se suurimman osalla pelaajista varmasti toi vähän semmoista ekstra iloisuutta siihen juhlintaan, että en usko, että se ainakaan vähensi sitä. No totta kai miettii Lehterälläkin eka kannu näin esimerkkinä, että just näin, siinä on paljon tuommoisia. Nimenomaan, ja Tapolahan sanoi siis pelin jälkeen, että Kuusela niin kuin piti puheet ja latasi sen joukkueen tähän peliin, niin ehkä sekin kertoo siitä Kuuselan arvosta tuolle joukkueelle ja kaikille niille, jotka haluaa vieläkin miettiä sitä, että onko Tapola ja Kuusela väleissä, niin ehkä ne on kuitenkin lopulta. Eiköhän ne ole. Niin. Mutta ainakin sellainen välissä, että voidaan kannua nostella yössä. Mikä se parempaa sellaiset tiivistä, että ihmissuhteille nostelee vähän yhdessä kannua. Juuri näin, juuri näin. Mitäs tuleeko muuta mieleen tässä nyt? Täytyy varmaan, sitten kun Markus pääsee seuraavan kerran jaksoon mukaan, niin varmaan vielä hänelläkin on jotain sanottavaa tästä finaaleista, mutta onkohan mulla nyt tässä? Mutta tämä on aika nopeasti tuu mitään mieleen. Voi olla sitten, kun Markuskin tulee linjoille, niin mä jo alkuun kerron, miten mä sitä juhlin, mutta mitenkä te juhlitte siellä Luulajassa? Miten teillä homma meni siitä pelin jälkeen? Mitä siellä tapahtui? Onko muistikuvat noin hatari? Ei, kyllä mä en muista, mitä siellä tapahtui, mutta tämä on vähän varmaan semmoinen keissi, että se mitä tapahtuu Luulajassa jää varmaan aika paljon Luulajaa, mutta eipä se jäänyt mitään niin hirveän ihmeellistä, että niin, no juhlittiin, sanotaan näin. Tehtiin sitä samaa, mitä ennen peliä, eli pidettiin nesteytykset huolta ja mentiin eteenpäin ja varoitti, että ei nilkka tulehdu. Mutta täytyy kyllä sanoa, niin. Kauanko teillä meni aikaa siinä? Kauanko te saitte olla siellä hallilla juhlimassa? Kauanko te saitte pitää bileitä siellä hallilla? Tuohon mä en oikeastaan sano yhtään mitään, koska siinä vaiheessa ei ihan hirveästi kattonut kelloa. Ja sitten kyllä me lähdettiin kuitenkin omatoimisesti sieltä niin kuin pois, että ei sieltä kukaan meitä tullut häätämään. Okei, täytyy myös tähän juhlintaan sanoa, että se on vähän semmoinen omituinen keissi, että sinänsä on ihan helvetin iloinen tuosta mestaruudesta, mutta sitten se vähän kumminkin rajoittaa, että tässä on kuitenkin kausi kesken ja keskiviikkoinen pitäisi mennä taas liikan mukana. Tämä on vähän tämmöinen omituinen
homma, että siihen tottumiseen, kun tulee mestaruuskausi on siinä ja sitten voi painaa ihan miten vaan, mutta nyt se on keskellä kautta ja se oli vähän semmoinen omituinen fiilis, mutta ei sinne varsin latistanut hirveästi juhlatunnelmaa, että kyllä siellä hyvä meininki oli. Eli siis niin sanotusti kisakuntoa pitää myös katsomon puolella pitää sen verran pystyssä, ettei voi ihan määrään enempää lähteä juhlaraiteille, vaikka Euroopan mestareita ollaankin. Juu, ja sitten kuitenkin tässä on vielä toivon mukaan paljon pelejä jäljellä, täytyy vähän tätä rahapolitiikkaakin miettiä, että en ihan lähde perseelle senkään suhteen. Niin. Niin, koska tämä porkkana pori nyt ei vielä tuo meille rahaa, eli tämmöinen pikavippi vaan tähän näin, että jos haluat lähteä porkkana porin kanssa yhteistyöhön, niin se kyllä onnistuu, otat vaan yhteyttä. Tämä. Ja itse asiassa mullahan on tällä hetkellä tämä tuplamäntä T-paita päällä, että täällä mainostaa vähän tapparasoppia ja lehterää, niin olisiko jommasta kummasta vähän tällä sponssitynkää. Pientä tökkiä ja viidekkiä sinne päin. Mä en ole vieläkään päässyt edes tutustumaan siihen Tapparan uuteen soppiin, kun se ei kuulemma vieläkään valas. Ai niin hei, nyt jos vähän mainostettiin tapparasoppia, nyt mun täytyy kyllä antaa vähän kanssa rapaakin. No, annetaan sopin suuntaan tai kuka nyt ylipäänsä näistä asioista vastaa, niin siis ne mestaruuslippikset, joita jaettiin joukkueelle, ne oli ihan törkeen hienot. Mä sanoin, että tuommoisen on kyllä pakko käydä hakemaan, että toivon mukaan tulee myyntiin. Että se on just näin harmaa ja nätti snäpäri, niin ihan törkeen hienon näköinen. Mutta sitten oliko se aika nopeasti pelin jälkeen, kun tuli ilmoitusta niistä mestaruustuotteista. Mä en itse asiassa, no mä muistan ainakin eka reaktio niistä lippiksestä oli vähän semmoinen meh, että siinä, joo, valkoinen, no okei, no se nyt on aika lailla, mä niin hirveästi valkoisesti tykkää ylipäänsä vaatteesta, että no tuplamäntäpaita nyt on valkoinen, mutta tää nyt menee sillä kotipaitana ihan kivasti, että mutta sitten, no, valkoinen sininen lippis, ne oli muuten samanlaisia, paitsi että totta kai väri oli eri, no shit, mutta niin, ne oli jotenkin semmoisen laimeen näköisiä, että joo, kultainen CH-logo, ja sitten niissä ei vissi ole mitään tekstiäkään tai mitään, että se on vähän semmoinen, että ja sitten jos katselin sieltä sopista tai tuolta netin kautta, että niitä on vissi vaan se käyrämalli. Joo, no kyllä mä nyt varmaan semmoisen nostan, jos ei tule mitään muuta, mutta no, tässäkin on tapahtunut joskus, mennään 5 vuotta taaksepäin, niin mä en hirveästi käyttänyt mitään muuta kuin käyrälippiksen. Mä ajattelin, että mä en voi koskaan snäpäriä käyttää, nyt se on käynyt toistepäin, että mä en ihan hirveästi tykkää käyttää käyrälippiksen, vaan käytösaareen pitänyt se snäpäri, niin kyllä siitä nyt olisi kiva saada snäpäriversio siitä lippiksestä, että silloin se menisi vähän paremmin, vai onko se sillä, että mun pitää alkaa sitten vaan itse taivuttaa sitä suoraksi. Se on oikein. Mutta onko siinä sitten... Sitten mä just kävin sopis kysyykkistä tuossa aamulla heti 9, kun se auksi, että onko niitä mestaruustuotteita vielä sieltä saatavilla? Ei kuulemma ollut. Niin miettiin viime keväänä, kun vuotettiin se Suomen mestaruus, niin siellä hallilla oli saman tien myynnissä mestaruuslippiksi. En nyt varmaan mitään hirveät kasaa, mutta kumminkin oli saman tien myynnissä. Haluttiin heti takoa rautaa, kun se on kuumaa, niin okei, joo, mä ymmärrän sen eteen, niin viittitään ehkä tai 10 000 kappaletta jotain mestaruustuotteita ostaa etukäteen, mutta yli joku vaikka 200 tai 300 sillai, sinne shoppiin valmiina, että sitten, kun jos engi tulee kyselemään, niin on edes jotain myydä. Joo, siinä on se pieni talouden riski, mutta se on oikeasti todella pieni. Mä veikkaan, että joku 200, niin kuin, tai no okei, 400 lippistä 200 kumpakin väriästä, vaikka 200 niitä T-paitoja, niin jos vaikka olisi tullut turpa, niin mä uskon, että Tapparat olisi mennyt konkurssiin sen takia, että siellä nyt on tilattu muutama sata fanituotetta näin turhan takia. Ja sitten kun miettii myös sitä lippiskeissiä, että just kysyinkin, että onko tulossa tyyliistä, mikä joukkueella oli, niin kuulemma ei olisi tulossa, että se oli vain joukkueella ja oliko toimiston henkilökunnalle tyyliä, että tällä ei varattu. Onko siinä sitten takana joku semmoinen, että halutaan heille jotain uniikkia? Okei, mä ymmärrän sen, että sinänsä ihan ok, mutta sitten jos niinku joukkueelle näille annetaan noin hieno tuote,
ja sitten meillä kannattajalle annetaan lippiksissä kaksi vaihtoehtoa, sininen tai valkoinen, että siellä joku kultainen CHL on läntätty siellä, ja jos vaihtoehtona, että käydä tässä semmoinen suoralippainen, niin se mun mielestä vähän semmoista, että nyt jää kyllä tuossa hommassa vähän parantamisen varaa, että toivottavasti sieltä nyt tulisi vielä vähän jotain uutta, että sen puolesta täytyy antaa vähän rapaa tuonne toimistolle, että nyt vaikuttaa tuon asian suhteen vähän heikosti. Eikolta. Mun mielestä toi on ihan parasta, että mä oon ollut teini, niin lippiksissä oli kaikissa suora lippa ja sitten ne taivutettiin ja nyt sitten sä menet ruveta taivuttaa käyrää lippaa takaisin suoraksi. Tätä kyllä tuntuu. Tässä ollaan palaamassa vanhoihin hyviin aikoihin. Mutta joo, siis mä ymmärsin myös näin, että siinä lippiksessä ei ole ollenkaan tapparasta mitään mainintaa, että se on niin kuin tapparatuote, niin se on ehkä vähän semmoinen, että mikä mun mielestä latistaa sitä ajatusta aika rankasti, mutta se on se, mikä se on. Niin. Mutta käännetäänkö sitten katseita kohti keskiviikkoa? No mä nyt sanon vielä tuosta toi T-paita. Joo, sekin, siinäkin taitaa olla vaan toi valkoinen. Okei, valkoinen on parempi kuin oranssi, mutta olisi ehkä tykännyt vaikka ottaa sininen tai musta tuohon. Mutta toi T-paita, se on tuolla ihan jopa ok näköinen. Vähän ehkä tuntuu tuolla päälle liimatulta, mutta ihan ok sillä, että kyllä toinen menestystyyliin saisi vaikka, että niin kuin, että toi pääväri olisi sininen tuossa, että toi pohja olisi sininen. Että se on vähän semmoinen, että sitä voisi käyttääkin jossain, kun mä niin hirveästi valkoisesti tykkää. Että se on ehkä vähän semmoinen liian ns. Erottuva ja sitten ennen kaikkea se, että jos olet vaikka viettävässä iltaa, sitten siihen läikkyy jotain, niin se näkee Hämeenkadun toiselle puolelle asti, että siinä on jotain näinpä, semmoista, mikä ei siihen kuulu, niin siinäkin yksi syy, miksi en noista valkoisista niin paljon välitä. Valkoinen paita on hyvä lasikehyksissä, tai siis raameissa, joissa on lasi päällä. Se näyttää hyvältä siellä, mutta se on tosiaan aika herkkä. Mutta joo, sitten mennään keskiviikkoon, eli keskiviikkona Tapparalla on seuraava kotipeli IFK:ta vastaan, ja siellähän sitten nostellaan viiriä kattoon, mistä voidaan kanssa antaa pikkusen negatiivista palautetta Areena-yhtiölle, että mitä juman kautta siellä oikein tapahtuu, että niitä viirejä ei vaan saada pysymään siellä katossa, vai onko tässä niin kuin se, että se on jo tiedossa, että niitä viirejä olisi kohta siellä niin paljon, että ei Areenan katto enää kestä? Niin, se on kyllä erittäin suurena keissi, kun mä muistan, on aikaisemmin tässäkin podcastissa puhunut sitä, että just niin kuin kun pelataan CHL ja sitten sieltä tulee jotain vierasfaneja, ne katsoo sinne areenan, katsoo, että jaa, siellä on molemmilla puolin melkein 20 mestaruusviiriä ja paljon niin kuin noita, no ei nyt siis niin hirveän paljon, mutta jonkun verran kuitenkin jäädytettyä pelinumeroitakin, niin ne voi vaan miettiä, että joo, tässä kaupungissa on vissiin jotain vähän perinteitä tai jääkiekon suhteen, mutta ne katsoo sillä, että eihän täällä ole mitään viirejä tai muutakaan näy, että mikä se homma. Mutta täytyykö itse sanoa, että en mä katsonut, oliko siellä luuleas yhtään. Et mulle ei tulisi mieleen katsoa itse asiassa, että nyt mä vähän niin kuin potkin omaa tai tuollain niin kuin, mä tein, onko argumentti ihan oikea sana, mutta kumminkin mielipidettä, eli vähän tuolle nilkoille, että katsoako ne muutkaan sitten, mutta kyllä se mun mielestä kuuluisi, että ne on siellä katossa, että kyllä, kumminkin mäkin tykkäsin Haakamettässä katsella sillä toiseen päähän, missä oli meidän viirit, että katsoa sitä, että no toi on ihan komea näköinen toi rivistä ja jäädytettyjä pelaajia, ketä on aika kovia nimiä. Et vaikka lapsesta asti oli kattanut niitä samoja viirejä, samoja NS-paitoja, niin kyllä niitä oli vaan aina hieno kattella siellä, kun oli joku pelitaukotyyli tai pelissä tauko, niin kattellaan, että tässä nyt vissiin jotain perinteitä tälläkin seuralla. Et kyllä tällä seuralla on isot ja kannatettavat perinteet. Et totta kai ne pitäisi saada sinne kattoon ja nyt varmaan sitten taas nostetaan se viiri sinne kattoon ja sitten se otetaan sieltä kohta puoleen tai varmaan saa seuraavaan peliin mennessä pois, mutta minkälaisia ajatuksia herättää sussa toi, että sinne nousee nyt CHL-viiri? Pitääkö se CHL-viiri jättää sinne ylipäätään tätä niin kuin viirien kasaa vai pitäisikö se pyhittää sun mielestä muuten vaan Suomen mestaruusviireen? No siis kyllä sinne, jos sinne saadaan Suomen mestaruusviirit jäädyty pelipaidat, niin kyllä sinne se CHL-viirikin pitää ehdottomasti saada mukaan. Et ilman muuta, että kyllä se semmoinen on. Kyllä. Niin tässä mä oon ihmetellyt vähän sitä, että niin tuolla
Pohjois-Amerikassaan. Siellä vissiin ainakin jotain konferenssimestaruusviirejä nostellaan ja olikohan jotain divareitakin, en siitä mene varmaksi, onko siellä jotain divarivoittaja, mutta ainakin konferenssiviirejä nostaa. Muissa on vähän semmoinen, että eikö toi vähän niin kuin välimallin viiri, että joo, periaatteessa on voittanut jotain, mutta et sen, ei kukaan lähde sillä. No joo, jos haluat voittaa Stanley Cupin, sun pitää voittaa se konferenssikin, tai konferenssikin, mutta ei se on mun mielestä semmoinen asia, että niin kuin mä ihmettelisin, että jotain niin kuin konferenssilippiksiäkin jäätää tuommoisia, niin kuin, mä en sitä ymmärrä ihan tällaisia Pohjois-Amerikassa, kun ei, no meillä se ehkä menisi vähän sillä samaan kastiin, kun konferenssivoitossa saa sen pytyn, runkosarjan voitossa saa pytyn, niin ei, en mä kyllä ainakaan koskaan nähnyt, että täällä jäätään jotain runkosarjan voittajalippiksiä tai nostellaan tai saamarin viireä sen vuoksi katsoa. Onhan se hieno asia, en mä nyt sitä meinaa, mutta ei se muista semmoinen asia, että sen takia jotain viireä lippiksiä pitäisi painaa. Puhutaan sitten runkosarjan voitosta tai konferenssin voitosta. Rupeaa pikkuhiljaa pelottaa, kun täällä ruvetaan kohta pronssimitaleistakin nostelee viireä kattoon. Mutta joo, näinhän se on siis kyllähän, mutta Jenkeissä ehkä kulttuuri on vähän erilainen kuin täällä meillä siinä kohtaa. Mm. Mutta mitä sä odotat tuolta IFK-peliltä? Onko Tappara siinä pelissä oikeasti mukana vai onko Tappara vielä juhlahumussa? Kyllä mä veikkaan, että se ottaa vähän nuo juhlat painaavia siinä vaiheessa, että en olisi hirveän yllättynyt. Mutta mielenkiintoisinta on katsoa, onko Kuusela kokoonpanossa, että pitikö Tapolan puheen paikkaansa, että jos muut pelaajat saa sen päivän tai kaksi, niin Kuusela saa viikon, että se on semmoinen sitä mielenkiintoisia asia, mitä mä huotan, että onko Kuusela kokoonpanossa, että onko se oikeasti siellä viikon rokulilla vai mikä homma. Toki jos ei ole kokoonpanossa viikon juhlinnalla, niin ihan ok mun puolesta, että Krissa on kyllä se ottaisesti ansainnut ottaa vähän vapaa päivä, kun niin kuin just sitä tuli mietittyä tuo reissun päällä, että siitä niin kuin, hetkinen, Krissähän, oliko se 13-14 kauden, kun Kuusela tuli meille, niin siitä lähtien joka kausi, vaikka Kuusela olisi käynyt niin kuin tuo itänaapurissakin, niin aina se on kuitenkin tullut kevääksi takaisin, niin siitä lähtien ollaan saatu nauttia Kuuselan tasoisesta pelaajasta, juu, tuli 13-14 kauden, niin Kuuselan tasoisesta pelaajasta, niin kuin etuoikeutettuja me oikeasti ollaan. Siis kohta 10 vuotta ollaan saatu joka vuosi katsoa Kuuselaa meidän paidassa. Ja se työmäärä, minkä jätkä on tehnyt kentällä, ja sitten mitä mä oon kuullut juttuja ja osittain nähnytkin, niin se työmäärä, mitä jätkä tekee kentän ulkopuolella, niin siis se on aivan käsittämätöntä, että miten oikeasti ollaan saatu pidettyä tommonen jätkä noin kauan täällä, että niin kuin, ei vaan sanat riitä kuvaamaan, että miten, niin, ei vaan riitä sanat nyt tällä hetkellä kuvaamaan, kuin tärkeä niin kuin Kuusela on ollut Tapparalle. Ja varmaan osittain myös toistekin päin, että veikkaan, että kyllä Kuuselakin arvostaa Tapparaa aika korkealle, että tuskin se täällä muuten olisi kohta minkä sen 10 vuotta jaksanut katsella sitä touhua. Että näinpä. Varsinkin, kun ei ole edes valmennuksen kanssa väleissä. Niin juuri tämä. Mutta siis kyllä, sä oot ihan oikeassa tuossa, että onhan toi siis oikeasti, ollaan aika etuoikeutetussa asemassa siinä mielessä kyllä. Että onhan Chris täällä ollut aivan niin kuin siis mahtavaa, että Chris on täällä oikeasti näin kauan viihtynyt ja halunnut pelata Tapparassa. Mutta kyllä toi kertoo myös siitä, että Tappara on semmoinen paikka, mihin kun tulee, niin jos on valmis tekemään duunia, on valmis tekemään töitä sen oman jutun eteen, on valmis niin kun pistää itsensä likoon siihen touhuun, niin Tappara antaa sitten takaisin ja siellä on kiva olla, koska ei se ole ihan sattumaa, että Tapparaan tullaan niin innokkaasti takaisin, jos miettii nimenomaan Kuuselaa, Savinaista, Ojamäkeä, Kemiläistä. Ja täytyy sanoa, että mun mielestä kaikista paras esimerkki tästä on Leftsi. Siis niin kuin junnuissa lähtien Kraidanosta tietää sinne edustukseen, monta kautta oli vähän sillä, että joo, ajoittain pelaa, ajoittain on niin kuin kokoonpano ulkopuolella. Tähän väliin täytyy sanoa, että musta tuntuu, että mä oon hokinut
tässä jaksossa tehdä törkeä määrä niin kuin sanaa, että pahoittelen siitä. Taas kerran. Juu, että huomaat, että koittaa vähentää, sitten se vaan tulee automaattisesti, mutta kuitenkin jatketaan, niin kumminkin oli kauan sillä, että vähän roikku siinä kokoonpano ulkopuolella, mutta jakso olla täällä ja painaa duunia. Sitten alkoi koko ajan enemmän näyttää, että kohta tulee se läpi, mutta sitten se tuli, pääsi kokeilemaan Amerikan unelmaa, no siitä ei oikein mitään tullut, tuli takaisin ja jatkaa käytössä siitä, mihin jäi. Että niin kuin mun mielestä Leftsi on erittäin hyvä esimerkki siitä, että kun sä vaan jaksa painaa täällä tarpeeksi duunia, niin kyllä se lopulta hyvin usein sitten kanssa palkitsee. Ja no, täällä tuntuu pääsee nostelemaan jotain kannojakin, että kai senkin puolesta ihan kiva olla. Kyllä, kyllä se, mikä mä veikkaan, että vaikka vähän lyhyempi kesäloma on, mutta se 3 viikon ränni siinä kauden lopussa, niin se pääsee juhliin, niin se on tietysti varmasti ihan positiivinen juttu. Joo. Mutta mennään sitten siihen IFK-peliin oikein pelinä, niin Mä haluan vielä sanoa Kuusela. Vieläkin jotain? Joo, täytyy jatkaa vielä sitä Kuusela hypeä, että miettii sitä jätkää. Mitä se on saavuttanut? Siis se on saavuttanut ennen jo, niin kuin, ennen kuin se täytti 36 vuotta, mutta sen jälkeen kun täyttänyt 36 vuotta, maailmanmestaruus. Ja miettii niitä kommentteja, mitä Jalonen antoi jätkästä, että yksi ehdottomasti tärkeimmistä palasit joukkueesta, vaikka niin kuin pelasi siellä jossain vähän kolmas-nelosketjun roolissa, että ei ollut todellakaan samassa roolissa, mitä Tapparassa on, niin silti hoiti sen oman duuninsa, ei ollut tehnyt samalla tahtiin pisteitä, mutta hoiti sen paskaisen duunin ja oli valmis sitoutua siihen, on vähän erilainen rooli kuin seurajoukkueessa. Ja siis se oli aivan uskomaton. Sitten miettii, sieltä on tullut vielä Suomen mestaruus, Euroopan mestaruus, ja jätkä lähentelee sitä no itse asiassa Kuusela, oliko se sunnuntaina 40, että jos Krissa sattuu kuuntelemaan tätä hieman epäilen, mutta jos sattuu kuuntelemaan, niin onnittelut täältä vielä syntymäpäivän johdosta, mutta se on aivan käsittämätön. Ja niin kuin alkuurallahan Krissa olisi vähän semmoinen niin sniperityylinen, no sitten se on onnistuttaa, niin kuin on opittu tuntea tässä Stapparastintin aikana ehkä vähän enemmän pelintekijänä tällä. Ja nyt tämä kausi on hyvä esimerkki siitä, että pisteitä on tullut siihen vanhaan tahtiin, muutenkin pelillisesti ehkä vähän heikko, mutta kyllä nyt tässä mitä lähemmäs kevät on tullut, niin Krissenkin taso on kuitenkin noussut ja niitä pinnoikin alkanut tulee ja kuitenkin painanut aina sitä duunia, että se ei ole jäänyt siitäkin koskaan kiinni, etteikö Chris olisi yrittänyt, koettanut parhaansa, vaikka ollut vähän niitä heikompia jaksoja, niin mutta kuten sanoin, että Chrissäkin on sieltä taas parantanut. Että kyllä, se on ihan huikea monipuolinen jätkä. Että kyllä, täytyy yhtyä kaikkeen tuohon, kyllä, pitää ihan täysin paikkansa. Päästäänkö me nyt jo siihen keskiviikkoon? Ehkä me nyt päästään. No niin, eli siis keskiviikkona tosiaan, niin kuin tässä muutaman kerran niin on tullut esille, niin Tappara pelaa IFK:ta vastaan ja IFK tulee sieltä sitten levänneenä ja Tappara tulee juhlineena tähän peliin, niin mitä sä veikkaat, miten tässä käy? Mikä on tilanne siis? Tuossa vähän puhuttiin, Tappara saattaa olla vielä juhlahumua, mutta nyt olisi kuitenkin oikeasti tosi tärkeää runkosarjan voiton takia, niin ihan oikeasti nämä pelit pitäisi kuitenkin voittaa. Että sinänsä vähän hölmö fiilis, että ollaan just voitettu Euroopan mestaruus, ja nyt pitää sitten ruveta, on periaatteessa vähän niin kuin pakko voittoa edessä kuitenkin vielä. Joo, no musta jotenkin tuntuu, kun Vieku Hifki on aika kovassa lennossa tällä hetkellä, niin vähän on epäileväiset fiilikset, että miten matsis käy. Veikkaan, että siinä saattaisi tulla dunkkuun, mutta saa nyt näistä, että kun jätkät on palautunut juhlista. Mutta täytyy kyllä sanoa, että yleisömäärä näyttää aika kivalta. Aikaisemmin päivällä Tappara julkaisi, että 7 000 myyti, ja mä nyt katselen tässä parhaan tätä katsomokarttaa, niin kyllä se varmaan lopulta sitä 10 000 hätyyttelee sitten silloin keskiviikkona, että hyvältä sen osalta näyttää. Ja no perjantainhan meillä on paikallispeli, ja itse asiassa siinä sen finaalin jälkeen voitonjuhlissa katsottiin, hetkinen, meillä on perjantaina paikallispeli. Sanoin, hetkinen, mitäs tässä on tapahtunut, miten se on mennyt noin ohi, että meillä on kuin paikallispeli perjantaina. Ja, niin kuin, ei, siis,
en muista, koska vähän, koska olisi näin vähän sillä kiinnostunut paikallispeli. Me ollaan just Sehän... voitettu Euroopan mestaruus. Okei, on paikallispelissä isoja pelejä, mutta se on semmoinen, että joo, no, me ollaan Euroopan mestareita. No, eiköhän siihenkin kumminkin lataus saada hoidettua. No, itse asiassa kun tässä puhuttiinkin naapurista, niin kanssa heitettiin vähän kavereiden kanssa läppää siinä, että Ilveksellä oli Lappeenrannassa silloin lauma tänä peli, niin no, kyllä, oliko se 7-2 vai mitä ne sitten lopulta otti hienon voiton Saipasta, joo ei siinä mitään, mutta kuitenkin Ilves voittaa jonkun ihan täyden, sanotaan nyt Rupusakin heittopussi pisteautomaatti tällä hetkellä liigassa. Joo, hienoa. Mitä tekee Tappara samaan aikaan? Nostelee kannoa Euroopan mestarin. Se kertoo jostain. Jotain mystistä se kertoo. Joo, mä sain kuulla tästä kanssa, että Tappara, niin ei ole mitään väliä, koska Ilves on kuitenkin kuulemma Tampereen ykkönen, niin toi ei ole niinku mitään toi CHL, mutta tämä on aina välillä vähän, Ilveksen kulmauksessa on aina välillä vähän ehkä katkeran kuuloista toimintaa, mutta ei se mitään. Itsehän en pääse siihen IFK-peliin paikalle, että mulla on silloin erään toisen podcastin juontokeikka, niin juonan siinä ennen sitä peliä erässä toista podcastia, niin en kerkiä kyllä millään Tampereelle sen jälkeen enää, kun se loppuu siinä. Joten valitettavasti joudun katsomaan sen ottelun kotisohvalta. Elikkä siinä semmoinen tieto sitten kanssa niille, joilla olisi hinkua saada pari seisomakausaria lainaan, niin mulle voi laittaa Tapparakoukun kautta yksityisviestiä, niin sieltä saa sitten. Ja täytyy tähän kanssa. Niin. Tämmöinen pieni testi siihen, että kuunteleeko tätä kukaan loppuun asti. Ja täytyy myös tähän sanoa, että tuossa kun mä katselin tätä katsomokarttaa ja sitten klikkasin tuossa seisomakatsomon, niin puoli minuuttia sitten oli vielä 8 lippua myytävän meidän pääty, ja nyt siitä lähti 3, eli enää on 5 lippua sinne meidän seisomakatsomon myytävissä, että milloin tämä osaatko sanoa, milloin saat jakso ulos? Että no, huomenna. Okei, eli voi olla vielä chanssiä, että kun kuuntelit tätä jaksoa, niin olisi vielä tuonne seisoma katsomaan lippuja, niin kannattaa ehdottomasti käydä tsekkaamaan. No, Riekki, sä just tuossa sanoit, että sillä ainakin olisi pari kausaria, että sinne vaan sitten kyselyä ja mukaan huutamaan. Juuri näin, juuri näin. Laitetaanko me tältä viikolta tai tältä kerralta Porkkanapodi poikki vai onko sulla vielä tähän loppuun jotain? Sinänsä mielenkiintoisia, mä laitoin jatkokyselyä vähän tuonne Alkiolle ja tuolle Saukkoselle, että miltä se kalenteri näyttää, kun ei niistä sen jälkeen ole kuullut, kun ei meillä kerran vastasi, mutta ei ole vielä vastannut, kun mitä täytyy kohta pommittaa lisää. Mutta onko sulla jotain tähän loppuun vielä, mitä haluaisit meidän kuulijoille kertoa? On meillä kaksi juttua, toi meidän live-kello näyttää, että me oltaisiin nyt äänitetty joku 54 minuuttia. Tuntuu, että me oltaisiin puhuttu joku 20 minuuttia, että varmaan elämä niin nopein 50 minuuttia. Ja sitten tämmöinen vähän luontoääni, että sä voit Riekkis vaikka vastaa, että tiedätkö sä, mitä tässä tapahtuu. Ääni lähtee nyt. Kaadetaan olutta lasiin. Ei itse asiassa, mutta oikealla aihepiirillä on, mutta tämä NS-viikon luontoääni oli semmoinen, että Euroopan mestari otti äsken huikan Olvin kultalonkerosta. No niin, viikon luontoääni on siis kultalonkeron kaatuminen kohti kitarisoja, koska ollaan Euroopan mestareita. Ei juuri näin. Tämä ei ihan joka kerta kuulu, mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin se on moro.